Eron jälkeen tärkeintä on oman itsetunnon jälleenrakennus. Koska ilman sitä itsetunnon jälleenrakennusta, niin ei voi odottaa, että heti onnistuu seuraavassa parisuhteessa. Nimittäin heikosti onnistunut parisuhde yleensä on tarkoittanut sekä miehelle että naiselle, tai jos on rekisteröity parisuhde, niin molemmille osapuolille heikentynyttä itsetuntoa, koska parisuhde ollessaan haavoittava, loukkaava, se syö ihmisen itsetuntoa. Eli tärkeintä on sen itsetunnon rakentaminen, jälleenrakentaminen siten, että se lähtee kaikki itsestä. Ei sillä tavalla, että me nojaudutaan heti uuteen puolisoon, uuteen kumppaniin, uusiin ihastuksiin ja että me saataisiin sieltä sitä voimaa, vaan että me itse rakennetaan se. Nyt kuulostaa ihan kliseeltä oma juttu, mutta kyllä se on niin, että meidän täytyy sillä tavalla rakentaa itsemme. Siksi monet puhuu sellaisesta toisesta elämästä. Alkaa toinen elämä ihan uudelta aikuiselta pohjalta.